Oot sä melkoinen seppä, jos sä tästä jotain naimista saa. Ei tästä tule mitään. Ei tästä tule Jumala poikasi eikä mun ihe. Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus päätty näin onnellisesti. Päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Me vittu. Haista poika ite. Mitä sä oot? Ei helvetti, et kai oot saatana kusella. On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Välillä se paistaa aurinko, sitten välillä suottaa vettä sattu. Joo, nähellään tuosta, morjes. Kyllä. Haista poika ite. Säkin kotiin.
Tervetuloa jälleen seuraamaan Kansanrunot radio-ohjelmaa. Isäntänänne jälleen toimii Risto Vaasranta. Ohjelmaan voitte kaikki tavan. Luoku kaverit sinuun! Tilaan nyt 200 potin suppanisarja tarjouksessa vain 6.5. Tavisauto KY. Ja kuten aina, erityisen kiehtovaksi ohjelman tekee se, että itsekin luen ne ensimmäistä kertaa. Otetaanpa tähän ensimmäinen runo, lähettäjä Markus Tuosjärveltä. Runon nimi, Kaipuu syliin. Onko sylissä elämää? Onko elämän jälkeen kuolemaa? Onko sylissä kuolemaa? Elämän armon antoa enempää. Voinko jättää seuraksesi sun? Annatko mulle, mikä on mun? Ota syliin, ota syliin. Rakkaudella anna minulle elämän. Kiitos tästä, Markus. Tämä oli erittäin hienoa poetiikkaa. Otetaanpa seuraava runo lähettäjänä Jyrki Vuosjärveltä. Runon nimi Salaisuus. Kenen antamana, kenen ottamana, kenen tuomana, kenen viemänä, kenen kaikelle antavana, kenen, kuka, onko hän se, joka sinulle riittää, vai onko sinulla salaisuus? Seuraava runo. Lähettäjänä on Aulis Vatasmaasta. Runon nimi, kun en mä jaksa. Elämäni leipää kannan sylissä. Ruokaa tuotan kenelle, en itselleni, muille kyllä, jatkuvasti. Jatkuvalla syötöllä syötän ruuan suuhun. En tätä jaksa, vai jaksanko? Mene se vittu olla niinku ihan selvin päin. Tuu. Pat. Kuinka tykkääkään tästä
Oot se niinku ihan selvin päin. Kuinka tykkäänkään kaikesta? Kuinka paljon? Sitä en tiedä. Mutta meille raha. Onnen saattaa. Ei vittu, et siin on mittää. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä Jouko. Hän on kotoisin Lappeenveeltä. Runon nimi Pumppuriittää. Vittu kun meidän taajomiksi mun vanhemmat on asut täällä Peräjärvellä, kun ne käy molemmat kaupungissa töissä. Voi vittu. Voimalla isken. Ilman parhaaksi. Voi vittu, juonut siekin minun jo. Parhaakseni. Säästö, kun en voimaa käytä liikaa. Säästö, kun voimaa käytän tarpeeksi. Neljällä renkaalla, kahdella renkaalla. Onko vittu, lopulta eroa? Vittu, kun mulla on syksyllä tuon hotelliravintola alan harjoittaja, mutta täällä Peräjärvellä on vittu mittapaikka. Pumppaan, jotta hyvältä mä näytän. Et se niinku pitää oikeesti. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä Veikko. Hän ei ole kertonut asuinpaikkaansa. Oot se niinku ihan selvin päin, hei. Runon nimi Pieni käsi. Pienen käden kosketus. Suuren käden toive. Istutko syliini? Istutko sinäkin syliini? Mä en se vittu olla niinku ihan selvin päin. Voitteko minulle armon antaa, rakkauden armon? Voitteko sen minulle antaa? Vittu kun me ymmärrät tuon Virpikään lukio ja sit se haluu yliopistoon. Me niinku yhtä ymmärrä ihmiset, jotka aina ne nääkin kirjassa. Minä en anna. Oot se niinku ihan selvin päin. Minä vain elän. Onko se väärin? Ja seuraava runo, illan viimeinen runo, tulee nimettömältä henkilöltä. Runon nimi, terve. En edes se vittu olla niinku ihan selvin päin. Risto, haista sinä kuule pitkä. Jaha. Ota. Tämä kansanrunoista niinku tällä kertaa kuulemisiin ja oikein hyvää yötä. Meillä oli kyllä Jasun kanssa ihan vituun huono juttu. Sitä ei vittu koskaan kiinnostanut mikään. Oot se niinku ihan selvin päin, hei. Ei se meni. Torahossa sitten tuli paskannus. Mennä se vittu olla niinku ihan selvin päin. Paskannusta vaetaan, leipäjonon lautaa. Atomista lisää vaan, kohta taas mä puhataan. Paskannusta vaetaan, leipäjonon lautaa. Atomista lisää vaan, kohta taas mä puhataan. On laira. Vittu, mikä on? Paskat housussa vaeltaan, leipäjonon lautaa. Atomista lisää vaan, kohta taas mä huikataan. Paskat housussa vaeltaan.
jonon laustaa. Aatoksissa lisää vaan, kohtan taas rahoin päästään. Vesi selvänä kuljen kerran. Ahon laidaa.